hirmu hyvät tunnelmat, että aloitettiin heti tekemään kohtauksia raakasti ja tulee hyvä juttu. Minkälaisen jutun sä haluat tästä nyt tehdä? Mistä tää tulee kertomaan? No mä haluan, että tää tarina tulee kirkkaasti kertomaan Katri Helenan vaikutuksesta suomalaisiin ja suomalaisuuteen ja Katri Helenan musiikin merkitys kansan syvien rivien arjessa. Miten sä luonnehdit tätä harjoitusjaksoa? Et oletko sä sen suunnitellut kuinka pitkälle valmiiksi? Onko tässä jotakin vaiheita ja jaksoja vai onko tämä tämmöinen tutkimusmatka? Kyllä se on tutkimusmatka, mutta olen sitten totta kai tehnyt sellaiset perussuunnitelmat, että mitä sille, niin kuin, miten kohtauksia rakennetaan, mutta siis kyllä se koko ajan prosessissa elää näyttelijöiden kanssa, mitä näyttelijät tarjoaa ja koreografia ja muuta, että kyllä tämmöinen tutkimusmatka on ensiltä asti. Mikä tässä on vaikeinta tällä hetkellä ja yleensä? Aina se on pelkkää ohjaaminen, pelkkää ongelmanratkaisua koko ajan joka päivä. Mitä sä luulet, että minkä takia yleisö tulee tykkäämään tästä? Katriinan musiikki on tietysti se, mikä vetoo ihmisiin, se on selvä. Ja sitten tässä on paljon mielenkiintoisia hahmoja ja hienoja koreografioita ja hyvää näyttelijän työtä.